Hei, mä oon siis Lotta Hämeenanttila ja oon tuolta samasta ryhmästä kuin mistä Susannakin. Kiitoksia kovasti, että saan olla täällä tänään. Mä mietin sitä, kun kuuntelin näitä Jaanan ja Susannan esityksiä, niin, niin tota, meillä on valtavasti tällä hetkellä lainsäädäntöä valmisteilla ja, vireillä. Ja nämä, itse asiassa nämä kaikki kolme, kolme tota, niin lainsäädäntöhanketta niin nämä liittyy tosi kiinteästi toisiinsa. Se voisi oikeastaan sanoa sillä tavalla, että nämä valmistelun kannalta pikkusen eri vaiheessa kaikki. Eli valaspaketti on, on, siinä vaiheessa, että siitä on käyty jo, käyty jo että se on ollut jo lausunnolla ja sitten sen jälkeen mennyt uudestaan virkavalmisteluun, että katsotaan ne lausunnon tulokset ja sitten se on menossa eteenpäin. Ja Susanna tuossa äsken kävi läpi, että mikä se teas osalta on ja itsemääräämisoikeuslainsäädäntöpaketin osalta, niin se on tällä hetkellä siinä vaiheessa, että meillä on istuva työryhmä ja sen työryhmän määräaika päättyy helmikuun lopussa. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä on tulossa vielä lausunnolle ennen kuin on tarkoitus, että se viedään eduskuntaan. Ja koska tämä on niin merkittävä hanke, tämä on todella laaja, niin ajatuksena on, että paitsi että tämä menee tämmöiselle tavanomaiselle lausuntokierrokselle, niin, niin sitten järjestetään vielä erillisiä kuulemisia ja seminaareja tämän asian puitteista, koska meille on tärkeää vaan se, että me saadaan kaikki se mahdollinen palaute, jotta siitä tulee mahdollisimman hyvä siitä lainsäädännöstä. Eli meillä ei ole sellaisia, kun nyt voidaan sanoa, että tietenkin, että silloin kun tullaan työryhmän esitysten kanssa ulos, niin sitten me sanotaan, että tämmöisiä esityksiä on. Mutta me ollaan tämän kanssa todella, todella kuulolla siitä, koska tämä on niin tärkeää. Tämä on semmoinen, joka liittyy niin hirveästi siihen arjen, arjen työn tekemiseen ja ihmisten oikeuksiin. Ja toisaalta täytyy katsoa, että nämä menee oikeudelliselta kannalta kaikki ihan oikein. Tämä valmisteluprosessihan on ollut hurjan pitkä, eli kaikki varmaan tietää sen, kuinka tätä valmisteltiin jo, viime hallituskaudella ja itsemääräämisoikeuslaki, niin sanottu paketti, niin ehti jo eduskuntaan saakka ja sitten se raukesi ja sitä ei ehditty enää käsitellä. Nyt tällä hallituskaudella niin lähdettiin siitä, että että, kun tätä lähdetään, että ilman muuta lähdettiin siitä, että se asia pitää saada maaliin saakka, mutta sieltä katsottiin nyt ne osuudet, että mitä sieltä vielä oli sellaisia, mitä ei ole ehditty valmistella. Eli siihen hallituksen esitykseen silloin oli ihan suoraan kirjoitettu asioita, että siellä luki, luki suoraan, että, että tota, niin asiakas- ja potilaslain kanssa esimerkiksi ei ole vielä ehditty ihan kaikkea yhteensovittaa, ja sitten toisaalta niin, niin tota yhtenä huolena oli se, että lasten asema ja ne rajapinnat sinne. Ja sitten oli myöskin päihde- ja mielenterveyslainsäädännön kokonaisuus, mikä, mikä, tähän samaan asiaan liittyy. Että se, se katsottiin, että sitä ei vielä ehditty ottaa siihen valmisteluun mukaan. Ja nyt tällä hallituskaudella päädyttiin siihen, että nyt ei enää en enää haluta sellaista tilannetta, että meille tulee, tulee tuota nootteja kansainväliseltä areenolta, että meidän lainsäädäntö ei vastaa sitä, mitä sen pitäisi olla. Ja otettiin nämä kaikki maikki mukaan siihen valmisteluun, ja se johtuu siitä myöskin, että samalla se mahdollistaa sen, että me saadaan paremmin passattua, kun puhutaan aina siitä, että mitä on yhdenvertaisuus, niin tämä on paras mahdollinen paikka nyt sitten katsoa, että se todella tulee yhdenvertaiseksi. Ja kun puhutaan usein siitä, että on vaikea soveltaa lainsäädäntöä, että ei tiedetä, missä ne rajat menee, niin nyt tämä antaa mahdollisuuden siihen, että säädetään ja mietitään kunnolla, että, että miten ne rajat siellä, siellä menee, että sitten käytännössä on helpompi sitä lainsäädäntöä soveltaa. Kun mä sanon, että tämä laaja paketti, niin se tarkoittaa myös meillä sitä, että kun meillä on työryhmä, niin mä vedän sitä työryhmää toki, mutta se on, siinä on iso pääryhmä ja sen lisäksi siinä on alatyöryhmiä, jotka käsittelee eri asioita. Siellä on ollut yksi sellainen alaryhmä, joka on käsitellyt esimerkiksi lasten asioita nimenomaan lastensuojelun näkökulmasta. Sitten meillä on erillinen ryhmä, joka työskentelee niin, että siellä käsitellään mielenterveys- ja päihdepalveluja, eli mitä niille voitaisiin tehdä. Meillä oli tänä aamuna siitä ministerin kanssa pyöreä pöytä, ja, ja tota, siellä oli ideana se, että, että, kun me ollaan siinä valmistelussa, kun me yritetään lähteä mahdollisimman käytännön läheiseltä tasolta, että ne saataisiin oikein sinne passattua, niin Meillä on siellä työryhmässä niin, että me on siellä on ruohonjuuritason työntekijöitä ja sitten meillä on siellä paljon kokemusasiantuntijoita. Paljon, mä sanon ylpeänä, että meillä on siellä neljä kokemusasiantuntijaa siinä ryhmässä ja koko tässä konklaavissa on viisi ja kaikki pystyy siihen työskentelyyn osallistumaan. Et me halutaan, että se tulee suoraan se palaute siltä, että miltä se näyttäytyy. Että heiltä tulee hyvin suoraan se palaute se, että mikä ei toimi ja millä tavalla sit itse asiassa pitäisi lähteä toimimaan, jotta me saataisiin se, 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 se tota niin, kunnolliseksi se koko paketti. Ja sitten meillä on näiden lisäksi, niin meillä on, meillä on, ryhmä, meillä on niin sanottu vammaisryhmä, eli me on ajateltu sitä totta kai, että hyödynnetään sitä tietoa, mitä nyt saadaan siitä, mitä on, kun kehitysvammalakiin tuli ne muutokset jo voimaan ja sen toimeenpanosta, että mikä siellä on toisaalta havaittu, että on hyvää ja mikä siellä on sitten havaittu sellaista, että, no, että voisitteko mahdollisesti nyt vielä katsoa, että voisiko tämä vähän yksinkertaisemmin kirjoittaa tai mitenkä olitte ajatelleet, että tämä käytännössä toimii, niin Toki ei ole tarkoitus, että just kun on tehty uutta lainsäädäntöä, niin sitten iloisesti saman tien vedetään uusiksi. Mutta typeräähän se olisi, kun on tehty sellainen ratkaisu, että, nyt siirretään yleislakiin nämä säännökset sieltä vammaislainsäädännöstä, ettei sitten samalla, samalla katsottu, että jos siellä jotain kröppää on, niin, niin tota voidaan samalla, samalla, sitten tarkastella sitä asiaa. Meillä on lähetty siitä, että, että tota, kun tätä on lähetty tekemään, niin on pyritty ottamaan mahdollisimman hyvin huomioon kaikki se palaute, mitä on saatu. Ja yksi semmoinen palaute, mitä itsemääräämisoikeuspaketista silloin aikanaan tuli, oli, oli se, että, että hurja määrä rajoitteita ja johtaako tämä nyt siihen, että, että sitten ruvetaan rajoittamaan enemmän kuin aikaisemmin, kun ne siellä on. Ja se on oikeastaan sellainen... Sellainen tota niin, kannanotto, niin, mitä ei voi niin kuin olalla vaan kohattain laittaa pois. Että, että se on sellainen, mihin on oikeastaan paneuduttu todella huolella. Että siellä Toisaalta siellä tarvitaan, ja perustuslaki sitä edellyttää, että siellä pitää hyvin tarkasti olla säännelty se, että milloin jotakin asiaa voi käyttää. Ja, ja tota, sit siellä pitää olla ajateltuna, että, että siellä pitää olla eri tilanteet säänneltynä, ettei siellä kentällä olla sitten ihan pulassa, että nyt, me, nyt ei tiedetä, miten toimitaan tämmöisessä tilanteessa. Mutta se on totta, että silloin kun näin lähdetään tekemään, niin herkästi siitä tulee ikään kuin kesäkirja, että siellä on sitten ne tietyt jutut, millä tavalla voi toimia, kun se tilanne tulee. Niin sen takia tässä jatkovalmistelussa on kiinnitetty huomiota siihen, että yritetty perata kaikkia niitä keinoja, minkä avulla ajatellaan, että se prosessi menisi ihan oikein. Ja se lähtee silloin suoraan jo siitä, että ajatellaan aina, että, että ylipäänsäkin, niin, niin, se, niin, varsinkin sosiaalipalveluissa, niin se tilanne on ihan selkeä, että siellä ajatellaan näin, että, se, että, että, niissä tilanteissa, niin jos pystytään toimimaan sillä tavalla, että ylipäänsä perusoikeuksia, itsemääräämisoikeutta, mitä tahansa, niin ei tarvitse rajata tai tarvitse rajata mahdollisimman vähän, niin se täytyy olla se lähtökohta ajattelu siinä koko, koko siinä prosessissa, että miten mennään. Niin silloin on lähdetty ajattelemaan sitä, että, että ensinnäkin pyritään kaikin tavoin turvaamaan sitä, että saadaan esille se, että mitä henkilö itse on mieltä. Että mitä, mitä hän on ajatellut ja miten hän toivoisi, että ne asiat menee. Ja siihen päästään monta kautta, että silloin kun siellä on semmoinen, ajatellaan, että ensinnäkin tunnistetaan se tilanne, että jos siellä on vaikeuksia sen asian kanssa, niin silloin pitää miettiä, että mitkä ne kaikki keinot on. Joskus se on sellainen keino, että et, et jos pystyy yleensä, yleensä pystyy niissä tilanteissa toimimaan ja ymmärtämään, mistä on kysymys ja ilmaisemaan sen, niin se pitää aina huomioida jokaisessa tilanteessa. Et koskaan ei saa olla sellaista, että ajatellaan vaikka, että no, että tässä nyt on kuuluu tähän ryhmään oleva henkilö, että, että näillä mennään, että ei varmaankaan ymmärrä. ja Nyt, nyt käytetään näitä ja, näitä säännöksiä ja toimitaan näin ja näin. Et ikinä ei voi mennä sillä tavalla, vaan joka ikisessä tilanteessa pitää aina arvioida, se, että pystyykö henkilö itse siinä toimimaan. Eli nyt tullaan siihen tärkeäseen kohtaan, mitä paljon on vammaisjärjestöiltä tullut ja tuolta kentältä tullut, että sitä päätöksentekoa pitää tukea. Eli pitää aina lähteä siitä, että jos henkilö itse pystyy toimimaan, niin sitten pitää olla ne keinot myöskin siihen, miten, miten sitä tuetaan. Eikä voi olla sellaista tilannetta, että niin meillä nyt on sit epätasa-arvoisesti se, että jos että toiset saa apua ja tukea, ja sitten jollakin se tilanne voi olla hankalampi, vaan kyllä on lainsäädännön asia turvata se, että jokainen sen avun semmoisessa tilanteessa saa. Sitten me voidaan ajatella, että on, on monia semmoisia tilanteita, mitä, että ihmisellä on parempia ja huonompia hetkiä ja joskus voi olla sellainen tilanne, että tietää vaikka, että terveydentila heikkenee sillä tavalla, että jonkun ajan päästä me kaikki ikäännytään ja tiedetään, että joskus voi tulla semmoinen hetki, että ei pysty, pysty itse sitä sanomaan, että että mitä haluaa, niin on paljon kiinnitetty huomiota siihen, että miten lainsäädännön tasolla voitaisiin kun paremmin ja selkeämmin säätää semmoisista arkisista asioista kuin miten toimin silloin, kun haluan sanoa asioita. Meillä on paljon järjestöt on tehnyt hyvää työtä, eli meillä on netissä lomakkeita siitä, että miten voi ilmaista tahtoa, mutta että nyt on ideana se, että se tulee lainsäädännön tasolle selkeästi ja, että se on myöskin työntekijöille sit helppo, että he tietävät, mitä siellä on sitovasti sanottu, että mitä pitää noudattaa ja mitkä ovat vaikka sellaisia asioita, mitä siellä toivotaan. Ja se tarkoittaa myöskin, että siellä tarvitaan pelisäännöt siitä, että kun tilanteet muuttuu, että mitä sitten, mitä sitten tulee, ettei tule havereita, että joskus on mennyt sanomaan, että mä haluaisin tällä tavalla ja sitten tilanne muuttuukin ihan kokonaan, ettei sitten hassusti niitä, niitä lähdetä soveltamaan niin sen mukaisesti. Sitten on myöskin ajateltu, että se on hyvä asia, jos siellä henkilö itse voi voi määritellä sen, että kuka se on se henkilö, joka mua auttaa ja tukee. Että niin paljon aina kun se on mahdollista, niin sitten pitää toimia niin. Eli siellä on lähetty siitä, niin kuin, että mietitty kokonaan, että mikä se on se omaisten ja läheisten asema, ja mikä se on sitten, kuka haluaa määritellä, määritellä itse, että kuka se on se henkilö, joka, joka siinä tukee. Ja sitten myöskin pitää aina huomioida se, että kun me tehdään näitä hienoja lainsäädäntöjä, joskus voi käydä vahinkoja, että tehdään hienoja kehikkoja, ja sitten ihmiset ei toimikaan sen mukaisesti, miten ne on hienosti suunniteltu, että ei että vaikka me voidaan lainsäädäntöön kirjoittaa kaikkea sellaista, että, että tota, muistakaa, että tässä tilanteessa näettepä sitten pitää kaikkia ihmeellistä. Me on yritetty sinne keksiä, että pitää neuvoa ja ohjata, ja, ja, jotta kaikki saisi yhdenvertaisesti, koska se on niin vaikea se kysymys siitä, että toiset, toiset osaa lukea niitä lakeja ja huomaa ne uudistukset ja hoksaa tai että on paljon omaisia tai muita läheisiä, jotka tukee ja sitten selvitetään, että mitkä ne oikeudet on. Mutta se on visaisempi pulma, mitä aina mietitään, että miten saadaan turvattua kaikille se yhdenvertaisuus samalla tavalla. Ja sitä me on nyt yritetty tuonne yritetty lakiluonnokseen sisään, sisään kirjoittaa, että kaikille tulisi se tieto siitä, että miten, miten niissä tilanteissa pystyy toimimaan. Tai sitten siellä pitää olla joku, joka auttaa siinä, siinä tilanteessa. Se voi olla, että mä osin, nyt mä, te voitte sitten kysellä, jos ei saa oikein selkoa, että näette sitten joskus, miten nämä pykälät menee, mutta että se perusajatus menee sillä tavalla, että niin pitkälle kuin mahdollista, niin henkilö voi itse sanoa. Sitten on paljon, paljon kysyttiin siitä ja puhuttiin, että mitä sitten, jos arvioidaan lainsäädännön tasolla, että siellä on itsemääräämiskyky, on alentunut, että siellä ollaan... Ollaan, ollaan siinä, siinä tilanteessa, että sen kanssa on oikeasti ongelmia. Että joko, joko on päivittäin niin, tai aina niin, tai, tai että on hetkittäin niin usein, että, että ei pysty niissä tilanteissa toimimaan. Että miten silloin sit pitää toimia, niin... Nyt on lähdetty siitä, että itse asiassa se tarkoittaa nyt sitä, että ei, että jaha, nyt nämä on näitä, joille ehkä käytetään näitä rajoitustoimenpiteitä, vaan se lähtökohta on itse asiassa erilainen, että nyt se tarkoittaa sitä, että se on merkki siitä, että nyt tarvitaan apua ja tukea, ja erityisesti ainakin pitää huolehtia siitä, että ymmärretään, että siellä on, siellä on henkilö, jonka pitää aina varjella sitä, että hän voi sitä itsemääräämisoikeuttaan käyttää silloin, kun hän siihen kykenee, ja että pitää kaikin tavoin pyrkiä siihen, siihen, että he ovat tasavertaisia muiden kanssa siinäkin tilanteessa. Ja tähänkin on mietitty erilaisia keinoja, eli ajatellaan, että kun se tilanne tulee eteen, niin sit pitää miettiä, että mitä kaikkea siinä mietitään. Ja mietitään sitä myöskin, että se henkilö saa siinä tilanteessa sellaisia palveluja, kuin mitkä hänelle parhaiten soveltuu. Mä huomaan, että mä selostan tätä selvästi niin kuin uhkakuvien kautta, mutta että kun nämä ovat ne oikeastaan ne arvokkaimmat kuin se, että, että miettii sitä etukäteen, että mitä sieltä voi tulla, sellaista, mikä voi mennä pieleen, ja sitten yrittää varautua niihin. Eli sellainen, sellainen mitä tuolla myöskin, myöskin mietitty, niin on, on se, että että jos siellä pyritään selvittämään niin kuin henkilöltä, mitä hän itse haluaa, ettei vaan käy sellaista ilmiötä, että kun ajatellaan, että miten me voidaan täällä oikein toimia, ettei tavallaan niin kuin varmuuden vuoksi lähetä toimimaan oikein, kun monesti kysytään sitä, että no milloin me saadaan käyttää rajoitteita ja missä kun henkilö on, niin voidaan käyttää rajoitteita. Ja miten sitten jos kotona ja mitä jos ollaan perhehoidossa ja mitä sitten jos, jos siellä on omaishoitaja siellä, että miten me sitten pärjätään ja mikä on oikein ja väärin, että miten meidän kuuluu toimia. Ja sitten toisaalta semmoinen hyvä kysymys, mikä on tullut, on se, että miten sitten nämä tilanteet, kun henkilö vaikka asuu jossakin ja kaikki menee ihan hyvin, ja sitten alkaakin tulla jotain, jotain soppaa, niin tarkoittaako se sitten heti, että kun tulee jotain soppaa, niin pitääkö vaihtaa sitä paikkaa vai miten siinä oikein pitää toimia? Ja nämäkin on sellaiset asiat, mitä sinne nyt on yritetty kirjoittaa sillä tavalla, että, että on ajateltu, että ne siirtymäkohdat on kaikkein tärkeimpiä. Tai se, kun huomataan vaikka, että, että tota, pystyy huonommin, huonommin, sanomaan sitä, mitä itse, itse, haluaa. Niin se ajatus on siitä, että, pitää olla joustoa sillä tavalla, että on mahdollisuus saada vaikka määräajaksikin tukea ja apua niissä tilanteissa sillä tavalla, että se tilanne voidaan arvioida ja sinne saadaan apua ja voidaan arvioida se tilanne, että mikä siellä olisi se oikea tukimuoto. Tämä liittyy aika paljon näihin, kun mä sanoin, että tämä on hurjan laaja lainsäädäntö, että täällä on toisaalta semmoisia säännöksiä, mitkä kertoo sitä, miten henkilöä on kohdeltava. Ja sitten siellä on laajasti eri sektorilta ne, ne säännökset siitä, että miten, miten toimitaan silloin, kun itsemääräämiskyky on alentunut eri syistä. Ja ja mitä, miten tota, niin näissä tilanteissa voidaan, voidaan toimia. Niin se liittyy usein, usein sellaisiin, sanotaan näin, että kun siinä lainsäädännössä on, kun sanoin, että siinä on sekä mielenterveys- että päihdeasioita, että siellä on si li siihen liittyviä säännöksiä, jotka liittyy siihen, kun ikäännytään, tai siihen liittyy, liittyy, liittyy että jos on muista syistä se palvelun tarve, niin siinä on aina ajatuksena se, että usein on sanottu, että nämä on hankalimpia ne tilanteet, jos siellä yhdistyy useampi, useampi asia, mitä pitää tarkastella yhtä aikaa. Ja näissä niin on kaikkein tärkeintä sillä tavalla, että sitä lainsäädäntöä ei kirjoiteta liian tiukasti, mutta että mahdollistetaan, että saadaan se apu ja tuki, mikä näissä tilanteissa tarvitaan. Vammaissektorilla ehkä niitä tyypillisiä esimerkkejä sellaisia, mitkä on otettu vaikeina, vaikeina esille, on se, että mitä sitten, kun siellä tulee samanaikaisesti siellä tulee päihdeongelma, tai että siellä on mielenterveyden ongelma, että miten näissä tilanteissa käydään, käydään toimimaan, koska kaikkihan haluaisi varmistaa sen, että siellä henkilöllä olisi mahdollisimman hyvä hoito. Mutta siellä on ongelmakohtia nyt monessa kohdassa, että se alkaa jo siitä, että usein on vaikea havaita sitä. Että jos siellä on kehitysvammainen henkilö esimerkiksi, niin voi mennä pitkään, ennen niin kuin havaitaan, että siellä on psyykkinen, psyykkinen häiriö siellä taustalla, johon, johon henkilö tarvitsisikin apua. Tai jos siellä on päihdeongelma, että se oikeasti tunnistetaan, että tästä, tästä tässä on kysymys. Niin nämä on sellaisia seikkoja, mitä tuolla työryhmässä on nyt pohdittu, että et on ajateltu, että niitä tilanteita on hyvin erilaisia. On toisaalta niitä tilanteita, missä ajatellaan, että, että pitää olla, että meillä pitää olla yksiköitä, missä sit hallitaan kunnolla ne asiat, että siellä on ammattitaitoa ja, ja näin poispäin. Ja sitten on toisaalta selkeästi niitä tilanteita, missä voidaan ajatella, että se on ihan hyvä, että se henkilö voi olla siellä, missä se onkin sillä hetkellä, ja voi olla ehkä se tilanne, että sinne tarvitaan lisää apua sen avun lisäksi, mitä siellä sillä hetkellä on. Eli tyypillinen tämmöinen tilanne voisi olla vaikka kehitysvammainen nuori, jolla tulee psykoosi. Ja silloin me monesti on se tosi hankala miettiä, että miten siinä tilanteessa pitäisi toimia. Meillä on valitettavasti tällä hetkellä aika epätasa-arvoisessa asemassa ollaan ympäri Suomea, että jossain on asiantuntemusta paljonkin siellä lähellä ja mahdollisuuksia eri tavoilla sitä tilannetta hoitaa. Mutta sitten on myöskin toisaalta se tasa-arvo, tasa että meillä ei ole kovinkaan selkeästi ollut säädeltynä se, että miten niissä tilanteissa toimitaan. Ja nyt me ollaan esimerkiksi tuolla työryhmässä, niin on mietitty sitäkin, että miten kirjoitetaan ulos sitä, kun meillä on esimerkiksi psykiatrisessa tahdosta riippumattomassa hoidossa, niin meillä on hoitoon ottamisen kriteerit. Ja niitä on mietitty, että miten ne kirjoitetaan. Ja sitten on toisaalta mietitty siihen sitä, että mihin se johtaa, kun niitä kirjoitetaan niin, että kun se perusidea on siinä, että että palvelujärjestelmän pitää toimia niin hyvin, että niitä palveluja saadaan silloin, kun niitä tarvitaan. Tahdosta riippumaton hoito ei koskaan saa olla vastaus siihen. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että samalla pitää miettiä sitä, että mitä siellä palvelujen kautta saadaan näissä tilanteissa ja mihin on oikeus. Ja siinä osalta niin se tulee se sama, sama, kysymys, eli että mikä se on se oikea tapa, että tarkoittaako se sitä, että henkilön pitää siirtyä jonnekin vai tarkoittaako se sitä, että pitäisi selkeämmin olla oikeus niihin palveluihin, mitä sillä hetkellä tarvitsee. Nyt kun me edetään tämän lainsäädännön kanssa, niin, niin tota, tosiaan kun meillä on se innokas ryhmä, joka miettii niitä vaikka mielenterveys- ja, ja, päihdepalveluja ja sitten samanaikaisesti miettii sitä kokonaisuutta, mistä Susanna äsken keskusteli, ja sitten meillä on toisaalta sitten se Jaanan vetämä, Jaanan vetämä osuus, niin semmoisia asioita, mitä siellä nyt viin, tässä viime hetkellä valmistelussa, niin mitä vielä siellä passataan ja mihin erityisesti on kiinnitetty huomiota, niin se on lapset. Eli siellä on mietitty niitä kohtia, missä, missä ajatellaan, että, että se on se on hurja se dilemma, että siellä on toisaalta, siellä on psykiatrinen hoito ja sitten siellä on vaikka lastensuojelun toimet ja sitten siellä on vammais vammaispuolen palvelut. Ja mietitty sitä, että se pitää olla selkeätä ja se pitää olla oikeudenmukaista ja se pitää olla sellaista, että ihmiset kokee tulevansa hyvin kohdelluiksi niissä tilanteissa, jotka saattaa olla vaikeita. Ja se tarkoittaa sitä, että lainsäädännössä se pitää olla selkeästi säädettynä ja sitten se pitää olla säädettynä sillä tavalla, kun ihmiset kokee, että se on oikein, miten se on tehty. Ja nämä on ollut selvästi sellaisia kohtia, jotka tällä hetkellä on olleet vielä epäselviä. Ja nyt niitä ehdotuksia esimerkiksi, mitä valaspaketissa on ollut, ollut, lasten asumisen kannalta, niin se tarkoittaa suoraan sitä, että siellä on mietitty muissa, muiden lainsäädäntöjen osalta myöskin sitä, että tuleeko ne vastinparit sieltä nyt oikein, että se koko systematiikka menee, menee oikein ja että se menee selkeällä tavalla, että ei enää tule sellaisia tilanteita, missä henkilöt Kokee, heitä loukataan semmoisessa tilanteessa, missä he itse asiassa vain kokee, että he tarvitsevat paljon apua ja tukea. Mä oikeastaan voisin, voisin tota niin, ennen kuin nyt lopettelen, niin että teille jää vähän aikaa kysyä. Vasta mä yleensä kyllä vastaan aina kun kysytään, niin mä yleensä vastaan vasta kysymyksellä ja kysyn aina, että miten toivoisit, että tämä asia siellä laissa olisi, koska se on se, mitä me tällä hetkellä vielä vielä etsitään, mutta mä voin sanoa sillä tavalla tosiaan, että voi valmistautua siihen, että tästä tulee lähiaikoina lähi kevään kuluessa, niin tulee lisää tietoa ja me todella, todella toivotaan, että niihin perehdytään ja, ja tota niin, Aina on sanonut sen, että kun laitetaan jotain lausunnollekin, niin, niin meillä on ihan saman asemassa, että jos sattuu sillä tavalla, että omalle yhteisölle ei sitä lausuntopyyntöä tulee sinne sähköpostiin. Me toki yritetään laittaa ne hurjan laajana, nythän tämä koskee niin laajaa joukkoa tuolla. Niin siitä riippumatta, tuliko nyt semmoinen, tömähtikö, tömähtikö sen sähköpostiin vai ei, niin jokainen voi lähettää sen oman lausuntonsa. Ja meidän käsittely on aivan samanlainen, riippumatta siitä, onko se tullut. Emme edes ynnätä niitä mitenkään, että tuleeko tämä nyt taholta, jolle se on nimenomaan lähetetty se lausuntopyyntö. Yksittäiset henkilöt voi laittaa ihan hyvin, riippumatta siitä, missä organisaatiossa on, niin laittaa niitä, niitä kommentteja tulemaan. Yhtäänen pahakseni myöskään sitä, jos minulle tömähtää sähköpostiin joku sellainen asia, että mikä on jäänyt mietityttämään ja mistä on huolissaan, niin se on aina ihan hyvä. Men aina niihin heti paikalla vastaan, mutta ne aina luetaan. Ja mä olen nyt laittanut ihan suora siirtona, kun meillä on työryhmä käynnissä, niin ne aina otetaan sille, että tämmöinen, tämmöinen asia on myöskin noussut esille ja sitten se vielä, vielä kertaalleen katsotaan. Mutta lopettelen tähän ja, ja kiitän, kiitän kovasti.